Okei, terve siis vaan. Mä nyt kohan, kun mä pelaan Global Gardenia, koska eka video, minkä mä tein, meni vähän ei mennyt ihan putkeen, koska se mun ääntä ei kuulunut. Toivottavasti se kuuluu tässä. En halua niinku rekordaa vielä uudestaan. Ja mun veli on täällä myös, niin älkää välttäkö siitä. Ja mä kuvaan 10:01 yöllä, niin älkää välittäkö, jos mä en puhu niin kovaa. Hei, 40 sekunnin päästä uudet siidit. Ja Pyry tulee munkaan tänne pelaamaan, mun veli siis, se antaa mulle massiivisen greipin. Ja Pyry mun servulle kyllä mahtuu saattaa täällä jo. Pyry tuu mun gardenille, mun gardeni on just seedstockin vieressä. Ja siis mun gardeni näyttää tältä. Tää mun beanstalkki on ehkä Maailman pienin kookos tuolla. Aika söpö. mä katson tän koska mä haluan nähdä, onko mun beanstalkin kasvanut loppuun. Ihan supersöpö kookos, käydään hakeen se. Onko se 100% grown? Näettekö te tuon pienen kultasen? Älä sano mitään seedstockista. Toi on asia, minkä mä sanon aina kun me pelataan niin Pyrylle, koska se on niin snitchi, että se kertoo kaiken seedstockista. Joo, ja mitenköhän mä saan ton isoimman tuolta? Mä ehkä hyppään näitten päälle. Tai se on iso, se on pieni varmaan kaikista. Mä seison just kookoksen päällä. Mä oon niin lähellä saada ton kookoksen. Siis mä sain sen. Missä se on? Joku oli kerää multa mangoa. Okei, mä käyn hakemaan mangon. Kuka sanoo multa please of fruit? Joku sanoo mulle, että mango, please. Ota vaikka tän mangon. Oota, mistä mä saan mangolle. Mä katon, onks mulla giant mangoa. Okei, mulla ihan tai olla giant mangoa. Mä annan tälle paljon mangoja. Okei. Bro, haluatko tietää yhden jutun? Jos joku Seok-tyyppä tulee kysyyn sulta jotain, niin älä anna sille mitään. Siis mä haluan antaa, koska mä oon kiltti. Mut toi kysy, että saako se kaikki mun kokonukset. Eiku siis mangot meinaan. Mulla ei oo niin paljon mangoja, mut hei se saat ainakin nämä. Se ei ollut onneksi joka tuli multa äsken. Siis kun multa tuli joku sanoi, että mulla joku sanoi, että please fruit, niin mä annan sille tuonne frozen bambu. Mä annan ne mangon, mitkä mun nilvissä nyt löytyy. Ja kiva kun pitää kiivetä mun greippeihin. Bro. Ei ne oo viimeiset, mitä mä haluan antaa sulle. Oliko se jo lähdössä? Oli. Koska noi mangot kasvaa vaan takaisin, niin... Ei perse. Tässä on sulla lapsiystävällinen kontentti, mutta kun mä vaan koko ajan, mä oon tippunut 4 kertaa mun greippi. Mulla menee hermot tähän. Mä otan tuolle, että... Se on muuten, että jos huomenna on hyvä sää, niin äiti käyttää meitä uimassa. Yes. Siis mä laitoin... Tuolta ilmatietä laitoisin, niin pitäis koko päivän paistaa aurinko. Mä laitoin tuolle, että there you go. Sorry I don't have a giant, koska mulla ei nekin tuo isoja mangoja. Hei, mulla on 1 tykkäys. Mulla on 4. Joo. Annatko sä mun nyt sen greipin? Juu, mä oon 5 kertaa tipahtanut mun greippipuusta, kun mä oon yrittänyt hakea sitä. Tuo myy noita. Ai se on mun kaveri. Se on Mr. Beast. Joo, nyt mä tajuan. Toi Mr. Beast on ollut mun kaveri varmaan OG. Toi on niinku 1 OG, mistä kavereista koko mulla on. Ja Seok on Mr. Beast. Joku ei oo kai. On Mr. Beast. Se on niinku 1 OG, mistä kaverista kuka mulla ikinä oli. Pinja, tuu sellauspaikalle. Mä oon tässä käyn myymässä mun pari jummaa. Tää vitsiä. En mä just myynyt sitä mukana. Mitä? Perkele. Ai se iso greippi. Mä en edes saanut pitää kädissä sitä.
ihan sama. Vitsi kun mulla oli söpö. Ja tästä tulee pidempi video, niin joo. Ja tää on tosi sekalaa. Mä koitan nyt saada jotain parempaa ja semmoista. Se on niinku samalla, että pelaan isoveljen kanssa. Joo, mä myös teen mun gardenissa cleanin. Mä rikon kaiken turhaan täältä. Esim. Nää pienet blueberryt. Ja tomaateista ei saa mitään. Sun videossa se on hyvä, että sä pelaat mun kanssa, kun mä en oo sentään se videon tekijä. Ja sä oot se, joka jäppää koko ajan. Jep. Se, joka on videossa vieraana. Mä nyt rikon niinku näitä mun erilaisia plantteja, mitä mulla on, koska On 2 beanstalkia. mä niinku ihan tarvi näitä. Ja 1 enderlily. Tai mikä liian. Ember. Niin, mä soin vähän se enderlily. Ai, onko sulla sama? Ei. Se on surullista. Okei, mun näyttää olevan ihan hyvä gardini. Täällä on näitä strawberryjä, mitä mä en käytä. Ja mulla on pineapple. Se on hyvä. Niin kuin oikeasti ananas on hyvä. Ja mulla on pieniä tämmösiä kurneja. Älä sano mitään siitä stokista. Mä haluan katsoa sitten itse. Pidä. No, Onko mitenkään mahdollista mainostaa mun kanavaa siinä? totta kai. Seuratkaa kanavaa. Mikä se on? Dudeson Byry. Dudeson Byry ja se niinku oikea niinku nimi se. Sekin taitaa olla Dudeson Byry. Eikö se oli vasta Oulun Goblin 69? Niin. Ja Sitten seuratkaa kanavaa Dudeson Byry. Siinä on joku satola. profiilikuva on... Näyttää vähän gnomilta. Niin, ja siellä lukee Dudeson Byry, koska siis sanoin ChatGPT:lle, että rakentaa semmosen... Hyvä. Mut silti seuratkaa sitä kanavaa. Laitan linkin nimeen myös. Ja joo. Pepe ei suostunut mainostaa mun kanavaa. Mä voin mun seuraavassa videossa. Mä kuvaan nyt tämmöstä kivaa videota. Mä voin niinku... Joo, pidä muun nyt bambu. Juu. Onko sulla vielä edes niitä? Miten sulla on vielä bambuja? Mä en oo kerännyt niitä. Mä oon. Okei, mä oon nyt varmaan niinku poistanut kaikenlaiset turhat, mitä mulla on. Look at it. Aika hieno. Tää on harmaa. Siis mä niinku rikon kaiken turhan, mitä mulla täällä on. Niin Tässä on kunnon beissi täällä. Kellä? Sulla. Mitä vitsiä? Mä en tajunnut. Täällä tää beissi. Täällä Joo, älä kysy sitä. Oh my god. Mä nyt käyn vähän. Mä näytän teille mun beissin. Joo. Mulla tulee mun Snapin luokkaryhmän kuvia vielä tähän. Käyn ostamassa Numekreitti. troveleita. Tässä on mun beissi. Pinja. No, Mun pitää kuvata myös mun uusi video. no. Koska siis kun mä sain tämän... Käyn ostamaan troveleita. Mä otan Gnome-kreitin mun seuraavassa videossa. Ja siis... Bro, mistä niitä gnomekreittejä saa? Cosmetic Shopissa. Okei, mä käyn ostamaan 56 miljoonaa. No voi saada. No mut silti mä käyn... Paljon sulla on? Mulla on 48, 9, 45, 95. Mulla on 38 miljoonaa. Mä käyn nyt ostamaan troveleita. Mun pitää siirtää vähän ja siisteyttää mun garden. Toivotteko sitten Cosmetic Shopista jotain semmoista kauneushoitoa? En usko, että kauneushoitoa haluan. Mun uusi Grow a Garden video. Ja mä puhun täällä taustalla, koska mä teen omaa videota. Käykää tsekkaan, shoutouttaa mun kanava. Sisko on tässä vieressä ja mä... Shoutouttaa mun kanavan. Joo, mä shoutouttaa sen kanavan. Mä voin laittaa linkin nimeen tai jotain. Hei, sun pitää myöskin sanoa se kanava, koska mä en laitan linkin. FFOT, sano FFOT, NCFOT, se on isolla. Sitten se normikanavan nimi on Is BW Dying ja kuva on vaan valkoinen. Eli siis FFOT. Kanavan nimi on siis Katsokaa. FFOT, NCFOT ja kaikki isolla. Ja sitten se tunnus on Is BW Dying ja... W. Niin. Mä ostan nyt silläkin. Mä laitan linkin nimeen. Ja kuva on kokonaan valkoinen. Ja tässä videossa mä sanoin, että mä sanoin viime videossa, kun mä oon aloittanut Gnome-kreitin. Ja katsotaan minkä tontun mä saan. Mä ostan jotain täältä. Heti tässä videon alussa, niin katsotaan se. Darkstone Pillar. Mä voin ottaa semmosen. Mä saan tän punaisen tontun. Ja metal. Hei, täällä on parta. Mä laitan tän kyllä. Bro, ei täällä ole.
Niinku täällä on mulla vaan sainkreit. Mä ostan Otters tämmösen, sitten Woodfensin. Siis mä nyt Tämmösen. tää on vähän säätöä, koska Ja näitä tarvin pari. ja siis kello on nyt 1:10 illalla. Yöllä. Ei edes oo 10 kuin 1:01. Niin Mä ostin koko stokin nyt tyhjäksi paitsi tämän. Niin joo, ja niinku nytten. Mulla on tää Mythical Egu, niin mä pleissaan sen tänne. Pero Mythicallekin on stokissa. Mulla on vaan 5 miltsiä, kiitos mun. Tää on hieno. Miksi toi tuntuu kattoo minua? Joo, anteeksi tästä äänestä. Mä tiedän, että te varmaan kärsitte siitä äänestä ihan sairaasti. Mä voin laittaa äänet pois. Mä otan tänne kohta, mutta kyllä mä siis viime videossahan mä sen tämän Beastalkin, niin tää on nyt kasvanut loppuun. Ja siis sori siinä viime videossa siitä, kun mun ääni pätki. En tiedä, pätkiikö tässäkin, mutta no. Mä toivon, että mulla ei pätkillä Ei täällä tänne. kyllä oo Mythicalegia. No äsken oli se äsken. Resettas 10 sekuntia sitten. Niin. Siellä oli ennen kuin se resettas, niin. Vitsi, tää on muuten probleema saada liikutettua tuota Woodfenceä. Nyt se on aika hienosti siinä. Joo. Mä tarvin näitä siis, jos siis varalle, jos tulee tehtäviin, niin mä ostan näin. Tää niinku lagaa ihan Ja sairaasti tässä varmaan. videossa olisi tavoitteena saada noi tehtävät tehtyä. Tässä videossa tavoitteena on vaan saada kiva gardeni. Anteeksi huonosta tavoitteesta, mutta mun on ihan pakko saada hyvä gardeni. Siis, no toi blueberry ja karrat, niin ne on aivan helppoja, mutta siis se on sitten vähän vaikeampi toi apple, koska siis mä tänään otin mun applepuun pois, koska mä en tykännyt sitä siellä ja nyt mä siis tarvisin sitä. Niin, se on mun ongelma. Mä teen tämmöstä kivaa beissiä tänne, koska Ja sit tän videon tavoite on nyt tehdä tän videon tavoite on niinku, mä teen nyt omasta gardenistani semmosen tosi kiva, että on tämmönen kiva beissi. Ja niinku, mä nyt kerään nää porkkanat, koska mulla menee motia tähän, että näitä vaan on tässä. ne porkkanat on niinku ihan hyviä sanoisin, koska niistä voi tulla, ne on helpoimpia niinku mutaattaamaan ja Mä teen seuraavasta videosta sen Old Account-videon, niin kanttiin mennä tsekkaan sitten se. Teen sen varmaan huomenna. joo, munkin seuraava video on alt account video, niin kuin sanoin siinä videossa, missä mun ääntä ei kuulu, niin te ette kuulu, että mä sanoin sen. Älkää kysykö tota vitsiä. Tsekkaan se video, niin Mun vitsit on ihan sairaan huonoja. Niin, excuse the jokes. Actually. Ja anteeksi, mä en osaa sitä laittaa tekstityksiä, niin anteeksi, jos te katsotte mun videoita ja ootte kuuroja. Anteeksi, että ette voi kuulla minun videoitani. Olen mä todella... saan ekan tehtävän tehtyä. Ja se Apple-tehtävä on vähän vaikeampi, niin mä teen sen seuraavassa videossa vähintään. Vitsi. Hei, kato, mä voin liikuttaa tätä tähän. Katsokaa, alkaa näyttää tältä tää mun karttini. Ei siisti, tiedän, mutta tästä tulee siisti. Nyt on mun farmilla. Oi, tää on hieno. Hei, mun kissahan vois leikkiä tässä. Tää näyttää kivalta. Mutta Sori kuuntella tätä videota ja mä pidän tämmöstä mykkäkoulua, niin mä en oo mikään hirvein puhuja. mä en pidä mykkäkoulua. Mä oon ihan professional jäpper. Se on mun niinku työ, jäpätä kameralle. Pikkusisko voittais jäppäyksen maailmanmestaruuden. Mä oon tehnyt myös TikTokiin ASMR-videoita. Niistä olen oppinut jäppäämään. Ja niinku se on todella... Oli jäppi. Joo, mut mennettiin TikTokista. Älkää kysykö syytä, en itsekään tiedä. Mä haluan saada Vitsi, mun kokonut on vähän tiellä. Ei kokonut, kun siis kakao. Mä testan nyt jostain toimesta. Vitsi, kun tää näyttää sekaiselta nyt tää mun karteni, mutta se on kivempi, jos siinä on kaikenlaisia niinku... No ihan just
Siis kattokaa, tossa on nyt tommonen. Mitä? Kuka? Adam. Miksi Adam tuli mun gardenille? Siis laittakaa sitten kommentteja, jos te haluatte vaikka tämä Koski mun beissi. kanssa kahdestaan. Nyt täällä on liikaa beggareita. Sehän on vähän niinku me ollaan pelattu jo. Liikaa pikkareita. Mä oon tämmösen tongon tänne, niin mä kyllä laitan sen. Okei, miksi mun honest reaktio tästä gardenista on nyt ihan sairaan kiva? Bro, mitä? Oi niin, ja täällä on tuo hautapaikka, niin mä teen tänne tämmösen hiljaisen hetken. Hiljaisen hetken. Joo, mä laitan kynttilöitä. Kynttilöitä. Okei, honestly. Tää mun gardeni näyttää ihan sairaan kivalta nyt on. Vaikka itse sanonkin. Saamari, mulla loppuu Trailista käyttöoikeus. Loppuu käyttöoikeus Trovelista. Mistä Adam tulee tänne? Bro, onko sulla Trovelia? Spera. Pystyykö se spera? Okei, mä käyn nostaa vaan lisää. Katsotaas. Joo, en sano pahaa sanaa, koska olen family friendly. Joo, sori jos on sanonut pahoja sanoja, mä en oo tunnistanut katsonut sen. Oh my god, tää on kohta 20 minuutin video. No sori, tästä tulee tämmönen pidempi video, koska mä haluan... Nyt käyttänyt aika paljon rahaa näihin gnomekreihin ja näihin. Niin näihin on mennyt yli 300 miljoonaa. Mä en oo vielä pystynyt niinku ostaa edes noita, mitä pyrin ostaa. Anteeksi, olen aika köyhä. Kuten näette täällä mun 5 miljoonaa rahaa. Anteeksi niille, joilla on vähemmän, mutta mullekin niille. On Tubemassella ostettu oli Robuxia. Niinku 5 miljoonaa mulle tuntuu vaan köyhältä, koska mun normaali on aina vaan joku 50 miljoonaa, 40 miljoonaa. Niin anteeksi niille, keillä on vähemmän kuin 5 miljoonaa. Mun normaali on joku. En sano, että se on niinku oikeesti huono, että sulla on niinku 5 miljoonaa. Se on ihan superhyvä goali jo. Niin. Oot hyvä tyyppi, jos pelaat Grow Gardenia. Jos pelaat Grow Gardenia, niin jätä tykkäys videolle ja kommentoi sun lempipeli Robloxissa. Nyt mä alan vaan kuulostaa niinku vaan kaikilta muilta tubestajilta, että ne sanoo kaikki, että oh my god, sun pitää niinku oh my god, bla. Mutta en mä oo semmonen, mä oon semmonen, että mä niinku haluan iloa ja onnellisuutta kaikille täällä maailmassa. Totta kai, koska mä oon niin kiva. Ja siis, Siis oikeesti, tuu kattoo mun gardenia, tää näyttää kivalta. Jäppään tässä jotain. Niin, no. Mä teen mun gardenista kivan näköistä. Käytän näitä mun kosmetiikkia. Nää siis mun alkuvideossa ja nyt nää lähtee vekettiin, koska mä en tykkää tässä. Mä teen tämmöstä tosi kivaa niinku ehkä leikkipaikkaa mun pikkukisuille ja peteille. Esimerkiksi tälle Biille, joka lentelee täällä. Ja se ei oo vaan se, joka pollineittaa, se on legittää mun pettiä, kuten näette, se vaan pyörii täällä mun gardenilla. Se on tosi kivaa ja mun petti ei osaa sentään pollineittaa. Mut se olisi kiva, jos mun petti osaisi pollineittaa. Ai pollineittaako se? Kai. Ja siis, no. Mä muistan, kun siis mä sanoin Pyrylle, niinku, kun mä kysyin sieltä, tietääkö se niinku, miten ne toimii se pollineittaus, niin Pyry kysyi, että no, niin mä sanoin vaan silleen, että siis se ampiaine tulee sun gardenille ja niinku pollineittaa sen sun jutun. Ja Pyry oli silleen, mä tiesin toi ja mä olin vaan silleen, bro. Niinku ei ollut kohan kiva temppu. Mä tiedän tuntuhon ja mä voisin... Tässä Tältä näyttää nyt. Tässä, no seuraavassa videossa mä teen tähän semmosen basein itelleni. Niin moikka! Tää video ei ollut vielä tässä, koska mun pitää tehdä tästä mun gardenista. Mä haluan, kuten näette, että mun gardeni ja mun pitää kylvyttää mun pettejä, niin niille on 2 kylpyä täällä, koska mun ampiainen ei tykkää kylpeä, mutta mun spottetteet ja kissa tykkää kylpeä. Tää näyttää ihan superkivalta tää mun gardeni siis. Ja älkää välttäkö tuota taustaan tuolla Pyry niinku ihan nyt kattoo tuota omaa videota, minkä se just teki. Don't mind that.
Nyt mä voin ottaa mun kissan ja laittaa sen kylpimään. Ja se on tosi kiva. Mä menen tuohon alas ja laitan puhelimen laturia ja teen tän uudestaan, koska mulla vähän häirittää toi sun jäppäys tossa. Bro, mä kuvaan vaan omaa videota. Sä puhut enemmän kuin minä. No on vähän pakko, koska mä haluan, että niinku mun katsojat katsoo mua, jos mä en usko, että kukaan haluaa edes katsoa mua, koska mun videot on ihan trash. Tässä on kiipeyspuu. Ai teekö sä siinä alhaalla sen videon? Okei, kattokaa mä oon tää mythical egg täällä. Pystynkö mä niinku siirtämään mythical eggia? Mä voin katsoa, niinku kattokaa tätä mun Guardianiausta nytten. Ei näytä kauhean kivalta, mutta uskokaa mua, tästä tulee vielä parempi. Niinku tästä tulee oikeasti hyvää. Kattokaa nyt mun Guardiania. Näyttääkö paremmalta? En usko, että näyttää. Mä jäppään vähän liikaa, sori siitä, että mä jäppään, mutta... Pidä nyt sit puhua sitä shoutoutusta, että mä muistan sen. Joo. Käydään kattoo... Mä sanon ne shoutoutus lopussa. Okei. Käydään kattoo siidit. Okei, ei mitään. Ei Beanstalkki, ei Emberlily, ihan jaskat stokit. Siis Pinja, että me voitaisiin tulla niinku famouksiksi. Kuuluisaksi. Niin. Siis mietit tällä, että me aloitetaan tämmöisellä kontentilla ja sitten... Että me vaan jäpätä ja pelataan Robloxia. Niinku sillähän Fulton ja Keiluskin tuli suosituksi. Esim. Fulton, niin se tuli suosituksi sille, että se pelasi Blade Ballia ja Bed Warsia. Päivät pitkät, se tuli siitä suosituksi. Mutta jos kaikki, tää on Paikapaa. osa 2. Oh. Ja tässä videossa mä ajattelin, että... Kattokaa tätä. Tää näyttää niin kivalta. Mennään suoraan videon pariin. Mä olin vahingossa siirtämässä tätä mun niinku tuolla trovelilla, vaikka se ei niinku... Mä en tarvitse sitä trovelia. Niinku kattokaa tätä, tää näyttää kivalta tää mun kanssa. Niin... Tuolla jäppää joku tuolla alla. Ai se on mun veli jäppää vaan tossa alla. Niin älkää kysyä, se tekee oma video. Se tekee oma videotaan ja mä haluan laittaa niin kuvaluun tähän. Siis kattokaa nyt, ootapas zoomaan äkkiä itteni. Eikö se jotenkin kivalta hienoa? Täältä näyttää mun kartta, nyt tässä on tämä. Tässä on tämmönen, että ne sitten kuivuu tässä, kun ne vaan pyörii tässä. Tästä voi hypätä tänne kiipeilyjuttuun. Ja tässä se voi kiipeillä se mun kiva kissäni. Tässä on glowsroomia, mun petit syö niitä. Tähän se pissaa nähtävästi. Huomattavasti se pissaa siihen. Tässä on kasveja tai kukkia. Vitsi, mä otin pumpkinin vahingossa. Niin. Mä nopeasti vaan otan näitä mun juttuja. Sitten mä käyn myymässä ne. Oikeesti kello on ihan sairaan paljon ja mä vaan kuvaan Growagarden videoita. Ja siis toivottavasti te katsotte. Mä tykkään siitä, että te katsotte mun videoita, jos kukaan edes katsoo siellä. Mutta kaikki, jotka katsoo siellä ruudun takana, niin oot ihan parhaita, että katsotte. Mä niinku todellakin. Ja kommentoikaa, jos haluatte shoutoutin, koska mä en oo vielä suosittu. Niin mä totta kai shoutouttaan tilaajia, jos ne haluaa shoutoutin. Niin. Jos haluatte shoutoutin, niin kommentoikaa. Totta kai mä shoutouttaan, koska olen kiltti YouTubettaja. Ja tää video, niin tästä tulee kestämään vielä joku, en tiedä paljon pitäisi sanoa, ei varmaan paljon. Täällä mun kortin näyttää nyt tältä. Ei mikään siistein, mä tiedän, mutta siis mun pitää saada lisää siidejä. Plus mä en tykkää siitä, että mulla on näin paljon siidejä. Pöry, mitkä on mun huonoimmat siidit, mitä mä Pineapplesta ei saa mitään. Ja mangoja mulla on liikaa. Okei, näistä raspberryistä ei saa mitään.
aika liikaa mangoja. Saako kookosta yhtään mitään? Eli ne on turhia. Mä sain tänään ihan massiivisen kokonutin. Ei kokonutin kakaon. Ja mun kissa nähtävästi sleepii. Nämä mangot ei häiritse kauheasti edes. Ne mangot oikeasti tekee mun gardenista niinku sen niinku tosi paljon niinku eleellisemmän. Mä en halua glowsroomeja, koska ne on tyhmiä. Poistan vähän mun gardenista ja toivon, että tuun isoksi tubettajaksi tästä niinku koko Grow a Garden urasta. Niinku, vaikka mä oon vaan pelitubettaja, niin aika moni ei varmaan tajua, että niinku pelitubettajien elämä ei mikään helppo ole, koska niitten pitää... Mä en osaa editoida vielä, mä en editoi videota. Mutta mun videosta tulee silti varmaan kivoja. Ja mä teen mun videoista niin hyviä kuin mä niinku osaan. Ja niinku mä yritän parhaani tehdä hyviä videoita, että niinku te katsoisitte niitä ja muuta. Ja mä toivoisin, että mä tuun niinku aika suosituksi tästä, koska niinku en ole ennen ollut suosittu. Ja se on tosi ärsyttävää, että mä en ole ollut ennen suosittu. Ei silleen pahalla, vaan mä en vaan ole ikinä ennen ollut suosittu ja se on turhauttavaa. Se on todella turhauttavaa. On kakao tähän. Nyt mun kortti näyttää kivalta. Part 2 tulee ehkä huomenna, koska mua väsyttää ja haluan mennä nukkumaan. Mutta tää oli tämmönen video. Nähdään seuraavassa videossa. Moikka!